Tervetuloa jälleen kerran Digimon World Red Digitizein pariin! Minä olen Limppu, eiköhän aleta hommi. Mihin hommi me aleta? Minäpä kerron mihin hommi me aleta. Me hakataan Lucemon. Okei, kokeillaan. Itse asiassa kokeillaan sitä. Lucemon. Terve, mitä kuuluu? Minä olen Jorman, kuka sinä olet? Minä olen Rimpula. Alaa. Okei, nyt tulee turpa. Kokeillaan. Tuleeko sinulle turpaa? Kyllä, eiköhän. Sinä! Taasko sinä haastat minut? Jaa. Mikäs tämä tämmönen Digimon on? Minä olen Saint Greymon! Et sinä voi minua voittaa, minä olen Lucemon! Lucemon ei koskaan häviä. Se on minun mottoni, eikö olekin hyvä motto? Todella loistava. Oi ettäkö on maukasta, tapas. Hei, mä käskin tehdä ton! Minä en tottele sinua. Hattara jos. Olipas huono. Okei, joo. Ei mitään. Okei, joo. Hyökkää jo. Mainari hyökkäys! Tee se! Mamutte! Taite! Puolustaudu, please! Okei, me kaadumme nyt. Ei se haittaa. Heti tätä restore-floppi. Elä tuo... Ei, mä en tuota halunnut heittää, voi hyvänä. Eikö on nyt mä... No, voisin voinut... Ei... Saiko se jo lopetusliikke? Oh shit, mä... Oh, joo, Dead or alive! Me saimme nyt todella hitaasti taas vaihteekin finisheri. Ai! Lähetkö minun vaimani? Voi hiivatti sentään. Voi hyvä helvetin perse. Okei. Meidän ongelma on monikonkin ongelma. Meillä on monta ongelmaa. Se on se ongelma. Okei. Lähdetään pois täältä. Lähdetään pois yhdessä, Limppu. Joo! Ette vain ole vieläkään tarpeeksi voimakas. Mutta mennään kokeillaan 30. kerrosta! Kokeillaan pari taistelua. Ehkä me täällä voi jotain Ehkä me voidaan oppia uusia tekniikoita ja ehkä me saadaan hienoja tavaroita sun muuta. Tervo! Minä tulin äkkiä tänne sua vastalle, kun minä huomasin, että siellä on tähän suuntaan. Jaha. Joo. Kaksi ihmistä, jotka haluaa nukkua. Okei, joo, hienoa on, joo, hienoa. Noniin, painat nukkumaan siitä. Minä en oo nukkunut 3 päivää! Minulla on liikaa hauskaa, minä en voi nukkua. Minä! Joku nyt äkkiä hakkaa meidät, niin pääsee nukkuu. Että te kuitenkaan mennä nukkuu. Terve, minä olen Lady Devimon! Ahaa, minä olen Etemon! Minä olen Super Etemon! Miksi mulla on joku sakeli Etemon tällä kaverina? Hei, miksi et sä tottele mua? Sano, että Warcrammin osoite, että mitä se meni? Oma makaa sitten, mitäs talvaroita täällä oli? Kai me ole hetken olleet pari taistelua. Okei. Toivotaan, että tuo Etemon on ihan itseksensä todella hyvä. Tämähän menee aika hyvin tää taistelu. Kyllä, tämä menee ihan hyvin. Jahas. No mitä? Darkness Wave! Tuo on kyllä niin kurjaa, kun tommosen... Näyttää noin helpolta sieltä. Tämä on helppo torjua. Se menee pieleen. Mä en vaan ymmärrä, miten mä onnistun siinä. Saakeli, minä Etemonille mitään tavaroita heitä, saakeli. Oho, Etemonhan korjaa. Minä tapaan kaikki, minä olen Etemon!
rakkaus Serenaani! No ei se ollut rakkaus Serenaani, se oli kakkapökylä, haa! Jes, me voitettiin joku taistelu, jee! Helppo taistelu, liian helppo. Kiitoksia, me vihdoin pääsemme nukkumaan. Venus mun kortti. Ja. No niin. Terve, mitä kuuluu? Mitäs muuta? Jep, hakataan tänne näitä helppoja. Yhtäkkiä minä olin voimakkain. Okei. Joo, anteeksi, hakkaan näitä helppoja digimoneja tässä, mutta mitä se haittaa? Noho, no nyt ei kyllä tuu välttämättä niin helppoa. Me olimme ennen... olimme tämmösiä, joo. Joo, niin oltiin ennen, joo. Ja sitten meistä tuli parhaat kaverit, joo. Metal Garurumon! Mene pois siitä! Minä olin Pansuliumun. No niin, kuva Pansuliumun. Minä tärisen täällä, kun mikäänkin sekoittaa. Eikö ho? Mamutte! Oh shit, sillä on toi tekniikka. Kokeillaan hakata Metal Garurumoa ensin pois tieltä. Eikö ei sittenkään, mä muutin mieleni. Hakataan ensin Metal Etemon pois tieltä. Oreo! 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 Kuole Metal Etemon! Kuole! Minä käsken sinua kuolemaan! Kuole jo! Oh shit, me Batsuille oman kuolee. Itse asiassa mä kuolen. Mitä? Okei. Okay. Tämähän ei oikein onnistunut. Ai me molemmat kuoltiin. Okei, okay, se oli liian vaikee. Eipä se ollutkaan niin helppoa. Saimme turpaa täälläkin. Tämä tarkoittaa sitä, että olemme yhä liian korkealla. Mennäänpä sitten vielä alemmasta solta. Terve taas, mitä kuuluu? Onko se kova poika? Onko se kova poika tappele? Kokeillaan tätä. Tämä on meitä tasoa alempi. Tämä nyt pitäisi onnistua vihdoin ja viimein. Tämä Garurumon taistelu. Vai mitä? Älä tuota pettymystä, limppu. No ähän mie! No mitä ihmettä? Älä sinä siinä alakkule, oo. Okei. Okay. Selvä homma. Torjo! Hyvä! Nyt kärvennetään saakelin lintu. Saakelin kalkkuna. Kuole kalkkuna! Kuole! Kalkkuna, kuole pois! Minä käsken sinua kuoleman kalkkuna. Kuoleman kalkkuna, kuole pois kuoleman kalkkuna. Minä en halua kuolla pois! Älä nyt aina sekoita meidän päätä, siinä on mitään järkeä. Minä en halua olla känniläinen. Jos me hävitään tän, niin se johtuu tuosta, kun me ollaan sekas. Kuole saakelin lintu! Kuole! Saakeli, me taidetaan hävitä tää. Please, ei älä häviä. Yes! Olette voimakassa! Meneekö toi nyt sinne Arramonin luoksi kenties? Saattaa mennäkin. Tough fruit. Robust fruit. Okei, se lähtee takaisin Arre-metsästykseen. Disfurielelele, fyysistä voimaa. Maximum HP:ta. Okei, ja tätä. Puolustusta. Okei. Pitääpä sitten noita varmaan syötellä, kun tulee nälkä vai mitä? Jaa, ehkäpä! Tai sitten ei, en tiedä. Onko täällä jotain muuta taistelua vielä? Olisiko jotain muuta taistelua? Ai, minä en juokse enkä pakenne. Okei, kokeillaan tätä. Onko tämä ok? Kyllähän se mahtaa olla. Selvä homma. Mirage Gagamon! Terve! Koska sijoitus jatkaa, niin minä menen täällä voimalla. Moi, minä olen Mac Gagamon. No terve! Miten se on päivä mennyt?
Mitä ihmettä? Hehehe, miten se on päivä mennyt, kaveri? Ole hiljaa sinä saakeli, minä en ole kiinnostunut sinusta! Vai niin? Tapas se! Se on aika voimakas. Se on voimakas ja nopea! Mä täytyy tappaa se! Limppu, minä käskin sua tappamaan sen! Tapas se! Meillä on paljon parempi hyökkäysvoima kuin sillä, mutta sitten se on kyllä ihan saakelin nopea kaveri. Älä nyt heitä sille tavaroita, idiootti! Kuole! Oh shit. Yes, hyvä! Saimme enemmän damagea tehtyä. Large recovery, robust fruit. Yes, lisää robust fruitteja, täydellistä. Kiitos tästä. Kiitoksia oikein kovasti. Terve, mitä kuuluu? Onko sulla rimpule? Joo. It's over so quickly. Alanis. Okei. Onko tämä ok? Kyllä. Ok? Kyllä. Ok? Kyllä. Ok? Jahas. Minä en puolustaa! Dante, älä puolustaa! Mitä ei minä selitä? Minä en tiedä, mun käsittäjä on ihan outo. Jaa, no se on hieno homma. Saakeli. Tämä on sinua kaksi tasoa alempi. Jos sä häviät sille, niin... No joo, tämä on helppo taistelu. Okei, muutama isku, se on kuollut sitten. Helppoako heinäntekoo? Äläpä heitä sille tavaraa. Haha, etpä tullu ajatelleeksi, että minä heitä sille tavaraa. Oi saakeli, tämä on liian helppo. Tuntuu pahalta. Minä haluan, älä tee sitä, juostaan karkuun. Juokse karkuun. Oho, se sai turpaa. Minä hävisin niin nopeasti. Anteeksi, olen pahoilla. Vamdemask. Vamdemask. Voidaan muuttua sillä Vamdemoniksi. Vai voidaanko? Vai onko toi... Hetkinen. Ei me voidakaan muuttua Vamdemoniksi. Se on itse... me ei voida muuttua Vamdemoniksi, koska se on tänne tuleva tavara. Eikö onko? Tuossa. Mitä? Mitä ihmettä? Aa, minä olen Vamdemon! Kukaan ei tunnista minua! Miksi mä pystyn laittaa sulle tän maski? Se ei oikein sovi sulle. Miksi se on sulla kuonossakin? Minä olen salaperäinen Vamdemon! Miten vaan? Miten vain? Seuraava taistelu. Strategia on tärkeä. Onko tämä ok? Kyllä. Ok. Lady Devimon. Oko. Moi, mitä kuulee, minä Lady Devimon, kuka sinä on? Minä olen Vamdemon. Vamdemon, herra! Minä olen etsinyt sinua niin kauan. Minä olen sinun suurin fanisi. Minun nimeni on Lady Devimon. Mennäkö naimisiin? Minä en mene naimisiin Lady Devimonien kanssa. Minä olen paljon parempi kuin Lady Devimon. No en minä sanonutkaan, että... No joo, ihan sama saakeli. En minä haluakaan sunkaan naimisiin. Minä olen mahtava Vamdemon herra. Minä olen pimeyden jumala, eikö siis joku. Minä olen vaan demoni. Vamdemon on vaan demoni. Minä olen vaan demoni. Ei ole mitään muuta. Voi saakeli, kun minä saa turpaa täällä saakeli. Saa koko ajan turpaa. Miksi mä saan turpaa aina? Minä en ymmärrä sitä. Minä haluan saada turpaa saakeli. Turpaa saa tehdä. Saakeli turpamaista. Sinne meni. Joo, minä luulen, että minun täällä. Kyllähän sitä on Digimonia tullut hakattua, joo. Nähdään seuraavassa jaksossa. Jatketaan siellä lisää tätä Digimonien epäreilua hakkaamista, vai mitä? Joo! Hyvästi ja bye bye! Hei hei!